Kakkospaikka kolmostilaa nelosia. Siinä ovat vielä ranskalaisetkin mukana, mutta Akito Watabe on jo loppusuoralla. Hän on tämän päivän ylivoimainen ykkönen. Nostaa kätensä ylös. Hirvonen iskee. Jan Schmid vastaa. Johannes Rytsek tulee takaa. On pudottanut lasinsakin pois, mutta Eero Hirvonen lykkää ylämäkeen niin kuin Ounasvaaralla konsanaan. Silloin jo maailmanluokan esitys. Akito Watabe voittajana maalissa, mutta taistellaan kakkospaikassa tiukasti tuolla takana. Kohta nousevat täältä ylämäestä stadion yleisön eteen. Kuka tulee sieltä ensimmäisenä? Watabe on voittaja. Hirvonen kiinni kakkospaikasta. Jan Schmid ja Johannes Rytsek. Nämä ratkaisevat sijat 2, 3 ja 4. Nuori suomalainen, keskisuomalainen laukausta. Eero Hirvonen. Todella loistava veto tänään. Ja hän jaksaa loppusuoralla. Nyt on mahdollisuus karistaa Rytsek. Lahden nelinkertainen maailmanmestari. Jan Schmid, eilinen voittaja. Eero Hirvonen ottaa upean kakkosijan. Niin kuin Lahdessa viime tammikuussa. Täältä se jysähtää. Yes. Kaulin ensimmäinen yhdistetty suomalaispaukku. Hirvonen kakkosena, Rytsek kolmantena. Nelinkertainen maailmanmestari Lahdesta on lyöty. Jan Schmid neljäntenä. Gerard viides, Lahör kuudes. Andersen eilinen voittaja seitsemäs. Kahdeksantena maaliviivan yli paras itävaltalainen Mario Seidel. Ja yhdeksäs on Wilhelm de Niefel, jolta paukut loppuivat. Mutta Eero Hirvonen.